sitä. Pääsitkö tuosta suoraan raportaan? Pääsin. Joo. Sieltä se löysi. Hyvä. Mikko. Tää. Kipe. Pilo. Alaspäin. Sama taso. Hypsätään. Kuka sinne on voinut mahtua edes? Oi kamala! Joo, piti mennä johonkin piiloon. Oli vaan hyvä piilo. Sun on taskulampussa valo täällä perstaskussa. Sehän taskulampu on. Loistava mies. Siellä oli vaan hyllykaappeja. Kipe. Voitko sä katsoa noin? Jollain oli maalimies siellä. Thank you.
loistava, hyvä, hienoa, loistava, taitava, hyvä jätkä. Hienoa, hyvä, noin, hyvä. Jätkä löytyy, hyvä. Loistava, jatketaanko. Niin, jatketaanko, hyvä. Yksi kerran sille mä niin pääsee. Joo, niin kuin laajesti sille. Joo, joo, joo. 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 Joo, se on Tompa, kaverin poikaystävä on imuroinut sitä. Eikä. Se on se ainoa selitys. Näitä käski häntä koipiilla, jos haisi imuria hauku välissä. No niin, koitas mennä sinne sisälle nyt vaan. Hyvänä aina. Se tunnistaa merkistä ja mallista riippumatta. Hienoa. Hyvä.